Tää on Drakon, ollaan Tampereella. Tää on anime- ja manga-painotteinen tapahtuma. Japanilaista sarjakuvaa ja japanilaista animaatioita, sitten myös pelejä. Myös länsimaisia pelejä japanilaisten lisäksi. Ihmiset cosplayaa niitä suosikkihahmoja, eli tekee semmosen puvun, joka esittää sitä hahmoa. Ja täällä on kilpailuja ja yhteispelejä ja ihmiset miittaa ne tapaa ystäviään täällä. Hello! Moni internet-ilmiö pohjalla. Madoka Magicasta. Kerran vuoteen on täällä. Ja ilmeisesti ainakin yksi koni järjestetään nykyään myös talvella. Olisiko Desukon? Frostbite. Mutta enimmäkseen on kesällä. Mikäs hahmo? Roronoatsuru. Rorschach. Se on niinku Watchmenista tämmönen ns. Salapoliisi supersankari. Mä olen Fairy Tailin Natsu. Mies. Sellaista. Kyllä tää on varmaan suosituimmasta päästä. Myydään aina loppuun kaikki liput. Että kannattaa olla ajoissa, jos haluaa tänne lipun. Borderlands 2. Niin, Cage. Ja Tiny Tina. 3 ammusta kerrallaan. Semmonen. En sen tarkemmin muista sanoa. Tiedän vain, että täällä saa hyvää tuhoa aikaiseksi. Mitä kaikkea tämmöisellä aseella pystyy tuhoamaan? Mitä sieltä Pandoralta nyt löytyy? Puita, hiekkakasoja, autoja, muutamia epämiellyttäviä henkilöitä. Sinä voit siitä räjäyttelystä ehkä kertoa enemmän, räjähde-eksperttiin. Se on mun pupu. Badungadung. Bunny. Se on hyvä käyttää räjäytyksessä. Kukaan ei epäile mitään. Vähän niinku tavaramerkki. Mä olin enkeli aikaisemmin, mutta Jumala ei sitten toteuttanut niitä kaikkea mitä se lupasi. Joten oli sitten pakko alkaa demoniksi. Onko täällä sitten joku sotilas? Umbrellan porukka. Hahmoni on Team Fortress 2 nimisestä pelistä hahmolokka Soldier, joka on tällainen juokse ja kuole hahmo. No, pelitekijät ovat tehneet tästä hahmosta esimerkiksi videoissa ja sarjakuvissaan erittäin tyhmän kaltaisen kunnon puupään. Mikäs hahmo tämä sitten on? minä olen Beatrice Uminekono Lakukoronista ja olen 1000-vuotias noita. Ja ilkeä ja tykkään tappaa ihmisiä ihan vaan huvin vuoksi, koska se on mukavaa. Muun muassa olen laittanut ovonaiseen vatsaan Halloween-karkkeja. Sitten semmoisella taikapikareilla olen lävistänyt muun muassa polvia tai pään tai sydämen. Tällaisia kivoja pikkujuttuja. Miksi et ole ryhtynyt hyväksi noidaksi? No jos on hyvä noita, niin silloin ei saa tappaa ihmisiä. Gonsan Hunter x Hunterista. Mä oon tosi vihanen. Siksi on niin korkea. Koska mun yksi tosi hyvä ystävä on murhattu. Mä luulin, että se oli elossa, mutta se olikin kuollut. Meillä on yksi kaveri on Tanskasta asti, mutta kyllä enimmäkseen on suomalaisia. Ja Oulusta on, Rovaniemeltä on. Muutama virolainen on nähnyt kanssa. Aika paljon on niinku kaverimajoitusta, mutta myös tämä tapahtuma järjestää jonkinlaisen lattiamajoituksen jossakin koululla. Ainakin muina vuosina on ollut, en tiedä onko tänä vuonna. Joko on oikea löytynyt? Ei oo vielä. Ei oo ihan vielä tullut vastaan kyllä, että kyllä se voisi ehkä kohta tulla. On aika paljon kaikkea tullut. Kihlasormusta numeroa pyydetty. Mitkä on vaatimuksesi? No, en ole ihan varma. Jollain mahtavalla puvulla olisi aika hyvä. Kelpaisiko tommonen turrehahmo? Joo. Se on aika hyvä kyllä. Turrit on itse suunniteltuja, tehtyjä eläinhahmoja. Et jokainen se on lähinnä jokaisella oma, että mikä eläin se on, joka ei välttämättä sitten liity mihinkään TV-sarjaan tai peliin. Enimmäkseen ihmisten omia hahmoja. Et ihmisillä on yleensä yksi päähahmo ja sitten saattaa olla semmosia sivuhahmoja. Et yhdellä voi olla useampiakin. Perustuu sarjakuviin, kuvituksiin. Yli 200 animessa esimerkiksi on noita antroeläimiä. Tää on ihan huvikseen vaan. Ihmiset tykkää tästä. Osalla on noita pukuja, joita suiteiksi sanotaan, ja osalla ei. Että
Et Suomessa ei niinku 2009 ollut vielä niinku montaakaan suittia, mutta nyt on niinku räjähdysmäisesti tullut tää suosiota lisää. Varmasti puhutaan jo sadoista suiteista, mitä Suomessa on. Millä tavoin nämä harrastajat sitten ovat normaalisti yhteydessä toisiinsa? No justiinsa niin kuin, näissä eri tapahtumissa nettisivujen kautta on erikseen niin kuin on kokonaisia turrimiittejä ja koneja ihan erikseen vain sitten turreille. Tietenkin animekonit on erikseen, niin kuin turreilla on vielä omia koneja, että on turrikon sitten, mitä nämä karvapukuiset eläimet. Niin Suomessakin käy porukkaa Saksassa ja välillä jopa Jenkeissä. Briteissä on, Ukrainassa on, Ruotsissa on omia turrikoneja. Siellä kulkevat. Ja tää on niinku Jenkeistä periaatteessa tullut Suomeen, tää turrijuttu. Mut sitten myös niinku Japanissa suosittuin, sieltäkin on tullut jonkun verran vaikutteita. Ei sitä oikein kukaan tiedä, mistä se lähti, ainakaan minä en tiedä. Mutta siis kai se nyt on vähän sitä, että pienenä lapsena aina halusi olla joku susi jossain piirroshahmossa ja sitten sitä lähdettiin toteuttamaan siitä, niin sitten keksittiin oma hahmo ja näin se kai sitten pikkuhiljaa lähti. Mä oon vaan tällainen oma hahmo, että mä randomilla heitin jonkun Lolita-mekon ja peruutin ja lisäilin kaikkea. Tää on niinku Lolita-puku. Et semmonen niinku Japanissa esiintyvä semmonen muoti-ilmiö lähinnä on tämä aihe. Battle Block Theater ja sen nimi on Patty. Se on kaikkien ystävä ensin. Sitten sillä laitetaan hattu päähän. Sitten se ei tee enää mitään. Sitten se vaan istuu tuolilla. Ai ihan niinku sä. Tänään löysin tällaisen kaunokaisin tuolta kadulta ja pistin häämekon päälle, että tänään olemme menossa naimisiin. Eikö totta? Kai se on pakko. No eikös häät ole yleensä aina vapaaehtoinen sopimus? Niin. Eikö tulepa sinä nyt minun vaimokseni, kultaa? Totta kai. Niin. Me olemme onnellisia. Onko liitto kestävä? Kyllä. Mutta jos hän niinku ei tottele minua, niin sit se on niinku break up. Seuraava erä alkaa! Jalka meni! Ota se alla, Reivo! Ja Johanna jälleen voitokas! Hyvä! Meillä on suuri mahdollisuus! Aplodit hyvälle haastajalle! Mä haluan pakko halata. Ketä me haluat?
Se on mun suojelija. Mikä se on? Se on laama. Se on laama. Se ei ole alpakka. Ei ole alpakka, vaan laama. Laama. Mulla on sylissäni mun adoptioalpakka Vaahtokarkki. Hän ei varsinaisesti ole mistään sarjasta, mutta alpakat on muotia, niin mä nyt itselleni tällaisen adoptoin. Näillä alpakoilla aina kaikenlaista keksitään. Tää on nyt tällainen, millä on kukkakruunu. Naruton kiva. Miksi päässäsi on koira? Koska se kuuluu sinne. Se vähän niin kuin matkustaa aina tuolla pään päällä tai sitten se on täällä puseron sisällä. Elder Scrolls Skyrim-pelin Dragonborn lisäosasta ensimmäinen Dragonborn Miraak. Tää on Skyrimistä Daedric-armorta. Periaatteessa ei ole hahmo, se on vaan se armori siitä, että siinä on, pelissä on niinku monenlaisia. Et se periaatteessa on niinku cosplayn kannalta varsinkin tosi ihana, koska sun ei tarvitse niinku hankkia perukkeja tai... Et sä oot tullut tuolla kuomaan itses, mut siistis panssaris. Niin. Mikä heinähässäkkä sinä olet? Ihan normi tarkka ampuja. Hän on kasvoton henkien kätkemä elokuvasta. Minä olen Warhammer 40 000 miniatyyripelistä Space Marine, Spacefall Chapter ja Grey Hunter -yksiköstä. Mä oon samasta pelistä, Warhammer 40 000 figuuripelistä, Battle the Sisters. Semmoinen pöytäpeli. Pelissä pelataan semmoisilla figuureilla. Mittaillaan ja heitetään noppaa. Mut siitä on tehty tietokone- ja konsolipelejä. Katachan, sama pöytäpeli. Ja Katachanit on vähän niinku Ramboja. Elävät viidakkoplaneetalla ja eivät käytä panssareja. Pelkästään taskulampunkaan menevät. Noppia heitetään, noppa ratkaisee, aleaktaista. Eli teillä on sitten semmonen kerho, jossa kokoonnutaan pelaamaan sitä jossain... Kerho, kaveripiirit, peli-illat. Me ollaan Suomen keskiaikaseurassa ja nämä nyt on keskiaikaisia haariskoita yritetty tehdä, että pystyy näillä hoitamaan meidän taistelutoimintaa. Elävöitetään keskiaikaiset jalkaturnajaisia muun muassa. No tässä nyt ei ole kaikkia aseita. Meillä on myös keihäitä, on jousia, katapultteja. Kaikkea yritetään vallintaa jollain tavoilla. Raudan sijaan meillä on rottinki-aseet. Nämä pystyy lyömään kovaa, kun kaikilla on haariskat päällä. Ja tämä katkeaa turvallisemmin kuin puu. Puusta voi tulla terävä sirpale, mikä menee kypärästä sisälle. Niin se mitä nämä menettää siinä, että näitä teräsmiekoilla saadaan lisää vauhtia matsiin ja pystyy tehdä turvallisemmin asioita. Meillä on myös teräsaseita käytetään, mutta niiden kanssa toimitaan sitten vähän eri tavalla ihan turvallisuussyistä. Seuran sisällä on turnajaisia satunnaisesti. Suomessa on yksi turnaja, joka pyörii ympäri vuoden ja sitten muualta maailmassa on myös patsausta. Että joskus on vain pieniä turnajaisia huvin vuoksi, joskus kerätään 10 tyyppiä tai 100 tyyppiä per puoli ja otellaan keskenämme sotaa pientä. Suomessa on 10 vastaan 10 parhaimmillaan yleensä. Sä et harpi sillä mun maalia, tai sä kuolet. En mä harpikään. Mitäs tälle kävi? Ilpolle kävi huonosti. Ainoa, joka jäi myymättä. Mä en edes tiesin, mitä tässä on.